Moi! Suomen sosiaaliturva saattaa olla aika kuiva aihe, mutta mä luulen, että monet teistä, jotka asuu Suomessa tai on muuttamassa Suomeen, on tuskaillut näiden asioiden parissa. Tässä videossa mä siis kerron teille Kelasta, jotta tiedätte, minkälaisia etuja ja tukia te voitte saada Suomessa. Kela eli Kansaneläkelaitos hoitaa siis Suomessa asuvien perusturvaa ja Suomen sosiaaliturvaan kuuluu kaikki Suomessa vakituisesti asuvat tai työskentelevät henkilöt. Ja Suomen sosiaaliturvaan liitytään hakemuksella Kelan nettisivuilla ja hyväksynnän saamiseen vaikuttaa se, mistä maasta sä oot muuttanut Suomeen ja onko sulla työ- tai opiskelupaikka Suomessa tai perhettä Suomessa. Kelalta saa siis taloudellista tukea eri elämäntilanteissa, kuten lapsen syntymän, opiskelujen, sairastumisen tai työttömyyden takia. Ja mä kerron teille nyt erittäin pinnallisesti muutamista etuuksista, mitä voitte saada. Ensinnäkin Kela maksaa jokaisesta alle 17-vuotiaasta lapsesta lapsilisää, joka on noin 100 € kuussa ensimmäisestä lapsesta ja kasvaa sitten toisesta lapsesta eteenpäin. Kela antaa myös kaikille raskaana oleville naisille äitiyspakkauksen, joka sisältää lapsen vaatteita ja muita hoitotarvikkeita. Kela maksaa myös kaikille opiskelijoille opintotukea, ja nykyään siihen kuuluu yleinen asumistuki, joten sen määrä vähän vaihtelee, mutta silloin kun mä opiskelin, niin mä sain 470 kuussa. Ja tämä yleinen asumistuki on siis tukea pienituloisille ruokakunnille, eli henkilöille, jotka asuu samassa asunnossa ja joilla on sama vuokrasopimus. Ja jos sä joudut työttömäksi Suomessa, niin Kela maksaa myös työmarkkinatukea ja työttömyyspäivärahaa edellyttäen, että sä oot aktiivisena työnhakijana TE-palveluissa. Kela myös korvaa lääkkeitä ja maksaa yksityislääkärien palkkioista. Kelaa kritisoidaan paljon siitä, että hakuprosessit ja lomakkeet on vaikeasti ymmärrettäviä ja monimutkaisia, mutta mun mielestä pitää olla vain kiitollinen siitä, että meillä ylipäätään on tällainen järjestelmä. Siis kuinka monessa muussa maassa maksetaan siitä, että opiskelee. Eli jos tulet Suomeen yli vuodeksi, niin kannattaa hakea Suomen sosiaaliturvaan kuulumista. Mä laitan tohon alas linkin, jossa on lisätietoa englanniksi. Toivottavasti tästä oli apua teille. Moikka!